Niin, huomenta oikein. Mahtavaa lauantaita kaikille. Ja otetaan tästä nyt sitten ensimmäinen tai lauantain aamulääkän nuomari. Niin olen mennyt vähän hassusti hassusti nämä lääkkeet. Mä oon ottanut näitä lääkkeitä hassusti. Mä oon jättänyt tiistain aamulääkkeet ottamatta, torstai iltalääkkeet jäänyt ottamatta. Miten mä oon noin hassusti ottanut? Muuten mä oon ottanut hyvin näitä luokkeita. Verenpainelääkkeitä ihan ihmeellisesti. Miten mä oon jättänyt niitä niin ihmeellisesti ottamatta? Ja otetaan tästä nyt sitten se. Liäkitys niamariin. Tossa en mene pesulle. Vaikka semmonen olo on, että vois mennä pesulle ja just toi partakone. Herätäs vaan joku ikään. Herätäs. Niin just toi partakone meni tuossa iholla, kun iholla on semmonen hikinen iho. Kun sen huomaa, että se iho kiiltää, niin siinä on joku hikipinta tai semmonen rasvapinta. Niin partakone ei luista ihon päällä, kun iho ei ole puhdas. Niin ei se semmosen rasvakerroksen päällä iho kulje, niin se justeus meni ja poltti. Kaulassa poltti kyllä toi partakone siellä. Mä ajattelin, että nyt lähtee kaula, iho lähtee, kun se mennään takertua ihoon, kun se ei kulje tuossa naamalla toi partakone. Kun on rasvottunut iho, niin se ei kulje sillä rasvapinnan päällä. Se vaan luistaa ja se vaan tökkii ja tökkii toi partakone iholla, kun on niin saatana hikinen iho, niin se ei kulje. Se ei, heti kun on puhdas ja hyvä iho, niin se luistaa, kun menee kun sulaa voihin toi partakone. Menee hienosti iholla ja saa niin hienosti ajettua. Se ei edes polta yhtään. Se ei tunnu yhtään, että se rupeisi polttaan toi ihoa vasten toi partakone, kun ajelee. Mutta heti kun oot hikoillut, niin on sellainen tietty kerrostuma, että sä oikein näet valoa vasten, kun iho kiiltää. Iho kiiltää valoa vasten, niin on siinä sellainen rasvapinta päällä, ettei mitään rajaa. Mut otetaan nyt se kahvi. Hikinen olo on. Nyt sitä kahvia suorat tosta. Joo, oli se kyllä jännä, että eilen kattelin säätiedotusta ja sitä sanottiin vielä, että ei oo kunnon helteitä on hyvin ollut, mutta vielä lisää helteitä on tulossa. Ei nää tähän lopu helteet. Kyllä tää on. Sitten mä kattelin tämän. Ihan loistava. Hän aseeton sotilas. Rohkein heistä ei ampunut laukaustakaan. Näin. Suosittelen ihmeessä katselemaan kunnon sotaelokuva. On se hyvä, on hyvä, vaikka tää oli K-16, niin silti oli hyvin toteutettu. Vaikka ei oo, vaikka oli K-16, leffa 16, niin silti näytettiin aika hyvin kohtauksia ja tollasta, mutta tosi hyvin toteutettu. Suosittelen. Jos olisi ollut K-18, niin sitten olisi ollut kunnolla näytetty kaikki. Niin kuin mitään säästämättä ja mitään salaamatta tai mitään niin kuin sanotaan, että ei salaa, no sillain, että se ei ole mitään sensuuria ollut sitten, kun K-18, niin saa kaikki näyttää, kaikki kohtaukset saa tehdä niin aidosti, kun ne pystytään tekemään noin kohtaukset aidosti. Että niitä ei ole pätkitty eikä mitään sillain, tehty sillain, kun se on 18, niin sitä saa kaikki aikuiset katsoa ja saa laittaa niin paljon raakoja kohtauksia tuommoisiin sotaelokuviin kun haluaa, mutta heti kun se on niin kuin lasten katsottavissa, niin sitten pitää vähän sensuroida niitä raakoja kohtia, että ne näyttää, että ne olisi lapsille turvallisia. Se mua ärsyttää, kun ne vois olla kaikki kunnon sotaelokuvat, semmosia K-18, niin niillä olisi vapaat kädet tehdä hyvä elokuva sitten. Eikä tarvitsisi miettiä sitä, että nyt kun tämä ei ole K-18, niin miten me tämä kohtaus voitaisiin näyttää niin, että lapsetkin voi sitä katsoa. Mut sit kun se on K-18, niin sitten sitä ei ole mitään, ei tarvi miettiä sitä, että katsoo, että miten lapset sen katsoo. Ja haittaako, että lapset katsoo, että miten se voidaan toteuttaa, että se olisi lapsille, että se olisi lapsille katsottavissa. Niin sitä ei tarvitse silloin enää miettiä, kun
Sitä ei tarvi silloin miettiä. Sitä hommaa ei tarvi silloin sitten. Niin siinähän se on just hyvä juttu, se on silloin hyvä juttu, että sitä ei tarvii miettiä silloin sitä hommaa. Kun on K18, niin silloin saa painottaa elokuvaa, tehdä elokuvaa mieli niin kuin sillain, kun itsestä tuntuu, mutta sitten kun se on se jarru, on se, kun se on vähän alempi, se, että se ei ole ihan K18, niin se jarruttaa sitä elokuvan tekemistä, kun pitää miettiä niitä lapsia. Mutta ei siitä sen enempää elokuvan hommasta, mutta... Niin, tänään en käynyt pesulla, en käynyt suihkussa, vaikka on sellainen olo, että suihkuun voisi mennä. Täältä oli, mulla oli pää ihan märkä. Pää oli märkä ja mä yritin mennä tohon, yritin mennä kuivattelemaan hiuksiani, kun täältä takaa, mulla takaa virraa hiukset siihen malliin, että vettä tulee vaan päätä täältä. Päälaki on märkä, täältä takaa se on märkä, edestä se on vähän kuivempi tästä edestä, mutta sit kun mennään tänne taakse, niin se on ihan märkä tätä takaa. Meikäläisen hiukset on ihan märät. En huomaa, kun se päälaki on, pää on märkä ja hiukset on sieltä ihan nihkeet ja semmoset märät tunnet, niin mä yritin mennä tähän, että tämä auttaisi sitä, että saatais toi täältä hiukset kuivaksi, täältä pää kuivaksi, täältä takaa hiukset kuivaksi, jos tää auttaisi vähän tämä tuuletin. Kun ei vittis pesulle mennä, kun mä menen kuitenkin tänään uimaan, niin se on turha mennä pesulle. Just oot käynyt pesulla ja sitten meet uimaan. Näin, mutta sellaista. Sitten mä kävin jo vähän suihkuttelemassa. En hiuksia suihkuttanut, mutta muuten kävin suihkuttamatta. Että ei viitsi uimahousuja pistää hikiseen iholle, että nekin on sitten mennyt heti hikiseksi, jos pistää uimahousut jalkaan. Ei vitti niitäkään hikoilla heti hikoilla uimahousujakaan. Ja tällaista, mutta eiköhän se tästä. Nyt juodaan nopeasti kahvit. Katsotaan nyt, että miten kauppa aukeaa. Mun mielestä se aukeaa 10 aikaan toi kauppa. Kun on lauantai, niin se aukeaa 10:00. Lauantaisin vai alkaako se jo aukaista? Täytyy nyt, miten kauppa nyt aukeaa. Onko se 9 aikaan normaalisti vai 10:00? Niin mä pääsen postia hakemaan. Mutta mä lähden kohta postia hakemaan tässä hetken päästä. Tästä sitten jo. Ja sitten menen sitten uimaan tuossa. Yritän uimaan ennen 12 ja sitten aletaan vähän heittelee frisbeitä ja varmaan minigolfia ja jos pelais mölkkyä tänään. Frisbeitä, minigolfia ehkä pelais ja sitten mölkkyäkin ja käydä uimassa ja nauttia tästä päivästä. Niin tämmönen olisi tämän päivän suunnittelussa. Mutta katsotaan. Mitä muuta tälle päivälle saadaan aikaiseksi, mutta kyllä tänään uimaan pitäisi mennä. Kyllä mä uskon, että nää kestää sen verran jo uimista, että voisi päästä jo uimaan. Kun nyt on 28. päivä. Kattokaa nyt on 28. päivä ja siitä on 13. päivä, niin siitä on... Kaksi viikkoa sitten se on tatuointi otettu. 13, 20, 27, niin 2 viikkoa tasan siitä on otettu tatuointi. Niin kyllä mä uskon, että se 2 viikossa on jo niin parantunut, että uida voi. Ja kattokaa. 3 yötä enää on. Ja sitten sanotaan hei hei heinäkuu. 3 yötä enää on. Laskin itse. Ei, tänään. Kun heräsin, niin laskin, että 3 yötä heinäkuuta on. Ja sitten se on hei hei. Sitten voidaan sanoa, että hei hei heinäkuu. Ja nähdään ensi vuonna uudestaan heinäkuu. Heinäkuulle voidaan kohta sanoa nähdään. Ensi vuonna uudestaan. Että kohta voidaan sanoa heinäkuulle, että hei hei heinäkuu. Ja sitten tulee elokuu, eloinen kuu. Että semmoista.
Juuriin, ei tässä sen kummempaa, niin... Niin ei tässä sen kummempaa, niin katsotaan. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.